perinteistä suomalaista miesvoimistelua. Liikkeet, joita tulemme tänään teille esittämään, vaativat voimaa, notkeutta ja täydellistä ruumiin hallintaa. Olemme harjoitelleet kyseisiä liikkeitä säännöllisesti jo vuosikymmeniä. Varoitankin kenenkään kokeilemasta kyseisiä liikkeitä kotona ilman valvontaa ja opastusta. Pidimmittä puhetta ensimmäiseen liikkeeseemme. Liike vaatii täydellistä ruumiin hallintaa ja nanosekunnin tarkkaa ajoitusta. Liikkeen nimi metronomi. Tik! Tak! Tik! Tak! Tik! Tak! Tik! Hyvä Jaana.
Thank you.